Why am I laughing? I didn't even start the video yet. Ketonenja milirine. Organic butcher. Look at what he's wearing. What is that? Tervetuloa Ohittu suomalainen ohjelman pariin. Tänään vieraanani elämässään täyskäännöksen tehnyt entinen eläinaktivisti. Yeah, sure, we believe you, buddy. Tuomas We believe you, buddy. Tuomas, tervetuloa. Thanks. Sinä, Tuomas, toimit koko 90-luvun eläinten oikeuksien puolesta puhujana. Onko tuo ideologia nyt taakse jäänyttä elämää? No itse asiassa mä pystyn nykyään vaikuttamaan paljon enemmän näihin eläinoikeusasioihin. Look Mä at his toimin voice. niin sanotusti systeemin sisältä. Niin. Sinä nimität itseäsi luomuteurastajaksi. Mitä tuo nimike oikeastaan pitää? That's what rich people, arrogant rich people do. They make their voice seem deeper live when they are interviewed because it makes them look more professional or more like charismatic or like how do we call it? They have better reputation if they make their voice deep like this. It's like it's so fake. Kaikkihan sai siis alkunsa siitä, kun mä kelasin, että hei, ettei ole siistiä vetää lehmää naulapyssyllä feissiin. Aivan. Että mä pyrin niin kuin itse lähestyä karvaturrei niin kuin samalta viivalta. Kuinka tuo sitten käytännössä toteutetaan? No käytännössä toteutetaan siis tietenkin ihan niin, että mä vedän niitä tattiin paljailla handuilla. Tai että jos nyt vastaan tulee joku niin kuin isompi nisäkäs, niin kuin nyt joku strutsi tai jotain, niin mä korkeintaan niin kuin kenkäsen bolseille, että se vauhti pikkasen putoo. Tai sit mä vedän pillin kiinni tällaisella pianon kielellä ja alan vasta sit lämiä sitä naamaan. What? Mutta nämä on tietysti aina tapauskohtaisia, että jonkun kanan nyt kun kenkäsee sinne häkin nurkkaan, niin se on aika pitkälle niin kuin siinä. He talk like a police officer before using his taser. He's like, Your Honor, I didn't abuse this person. I know he was not resisting arrest, but I used my taser instead of shooting him. Don't put me to jail. Sinä mainostat nettisivuilla sitä toimintaa inhimillisenä vaihtoehtona. No tässähän on siis tietenkin niin kuin, lähtökohtana mahdollisimman humaani tapa saattaa se eläin sinne viimeiselle asemalle. Right. Et kun mä nyt alan valmistelemaan eläintä, sanotaan nyt sit vaikka jotain sikaa lähtöön, niin mä tarjoan sille ensiksi jotain hyvää ruokaa. Ja sit mä kerron sille sillain mahdollisimman lempeästi, että tänään on se vikapäivä. Right. So when you're on death row, right? You're on death row and you're about to be executed, right? They're about to inject you with something, right? In jail. They're giving you your meal and this changed everything. It make you dying a lot less painful or whatever, you know? Damn. No. Mä kerron se sille ihan verbaalisesti. Ja sit vielä varmuuden vuoksi käsimerkein, että se varmasti ymmärtää sen. Right. Sit niin kuin loppu häämöttää. Ja kun se potsi on sit sillain niin kuin hyväksynyt sen tilanteen ja se akuutti järkytys on sillä mennyt, niin sit mä näytän sille valokuvia sen vanhemmista ja sisaruksista. Mikä näiden kuvien funktio on tuossa tapahtumassa? No et se vois niin kuin he kokee, että sillä on ollut niin kuin hyvä elämä ja että se on saanut tuntea rakkautta ja iloa. Ja kun mä alan... Bro, I have 12 dogs. And when I start beating the life out of it, man, this is how I treat my dog. You know, before they die, I have 12 dogs. I bring them to their sisters and brothers, you know, when they're old and everything. But this guy, it's Finnish humor is funny, to be honest. It's really it's dark humor. Pieksee sitä hengiltä, niin
Mä pyrin olemaan emotionaalisesti mahdollisimman läsnä siinä tilanteessa, että se nasu ei tuntisi, että se on yksin siinä tilanteessa, missä se nyt ylittää sitä That's not what they mean by human. tän ja sen toisen maailman niin kuin välillä tai silleen, että siinä ei tule sellaista kokemusta. Ja kun This guy voice alkaa is sitten brilliant. niin kipinä silmissä vähän himmetä, niin mä pojotan sitä tällaisella fikkarilla ögaa. Ja tämähän on niin kuin omiaan luomaan sitä, tämä on mun itse kehittämä metodi, ja tämähän siis luo sitä semmoista valoa kohti tyyppistä kokemusta. Mutta joskus se eläin on hyvin hermostunut siitä hengenpoistamisprosessista. Bro, what we mean by human, I know it's a comedy, but what we mean by human is just giving them a good life in having a lot of space to roam around, right? And then when you have to kill them, it's supposed to be as quick as possible. The opposite of this. This is torture. This is slow torture. This is literally people on death row kind of torture. Niin sit mä vedän siinä ihan eksitusvaiheessa. I like the metaphor with Sille the how people faceille treat human tällaisen. in jail and things like this. What? Mikä luo niin kuin hyvin voimakkaan tunnelikokemuksen, joka on just se siirtymä, siis tän ja sen toisen maailman välissä. Ja näihin voi sitten tietenkin vielä niin kuin tussutella tällä fikkarilla lisää, niin tähän tulee hyvin niin kuin kolmiulotteinen kokemus. Aivan. Mutta okei. No kokemus on tietenkin osoittanut, että tästä I työstä show kaikkein nothing. vaativin osa on ilman muuta sen fyysisen vastarinnan kanssa työskentely. Siis hirveän monet eläimet vastustaa sitä tosi voimakkaasti. Että niitä niin kuin Bro, do you know what is the worst about this? I'm explaining to you why it's wrong, right? You're not stupid, you know. But there's people that speak like this. There's people, the people that love Donald Trump, right? They come out with logic that is very similar to this kind of logic. So even notice this parody, it reminds me of the Swedish group Grotesco. In a sense that it's very a parody and it's supposed to be like you know, dark humor and things like this, or I don't know how to say this, but there are truly people in this world who think like this. They don't necessarily speak like this, but they think, their psyche, when they think about topics and different subjects, they will bring arguments that are very similar to that. And I don't know if we can save people like this. I think that's the most scary part of this video, is that there's people that truly are like this, that think like this. They cannot articulate like he's doing, but there are people that truly are like this, and it's scary to live in that kind of world. I'm sure that in Finland, you probably don't have a lot of these people, but trust me, in Canada, in America, this is crazy, the amount of people that have that absence of common sense and critical thinking. tapetaan. Aivan. Mutta että kun se vastarinta on voitettu, niin sitten se on aika helppoa duunia, että se on vaan semmoista vierellä kulkemista ja saattamista. Ja valitettavasti tietysti jokainen elollinen olento joutuu sitten lopulta menemään yksin sinne, minne ei sitten taas niin kuin toiset enää. Tai siis, että voi, mutta sitten sieltä ei niin kuin pääse enää takaisin tai näin. Kiitos, Tuomas, sinulle. Bro, that was... Ensi viikolla vieraanani kirjailija, pastori Antti Eiskonen. Puhumme hänen kohua herättäneestä uutuuskirjastaan nimeltään Kaikki joutuvat helvettiin. Siihen asti. This was freaking brilliant, honestly. Tosi hyvä teos. Mä otin tänne mukaan tämmöisen, tää on mun uutuustuote. Nämä on onnellisen kanan koipia. Mä kynsisaksilla nimittäin amputoin sen toisen koiven, jolloin meille jää semmoinen tilanne, että pienellä kirurgisella operaatiolla ja jonkun sortin niin kuin
jalkaproteesilla se kanavoi vielä jatkaa ihan hyvin. How did this eloaan guy don't laugh pitkään. Monet on elänyt during monta this viikkoa sketch? vielä sen jälkeen. Et jos sä haluat How did he not laugh during the whole thing? This is so... Like, he said that with a straight face. Hei, jätkällä on ihan sikakarvaset handut. Hei, tosta tulee mieleen yksi pässi, jota mä kerran myllytin. Mä nimittäin löin sitä vasaralla suoraan päähän. Ja se nyt onnettomuudekseen jäi siis vielä henkiin. Niin se katse, millä se katsoi mua, kun sille löi vedet silmiin. Niin tiedätkö, se oli pettynyt. The kind of people that we have around us in this world. Some smarter than us, some dumber. And the scariest of people, the most dangerous, it's people like him in the sketch. People that are so dumb, yet so confident in their dumbness. Because for them, the world makes sense the way that they see it. Not smart enough to be open-minded to the fact that the way that they view the world is so distorted and strange. This is almost like I'm scared now after watching this video. This is very a wild array of emotions. So anyway, please suggest me more Finnish comedy. This was incredibly incredible. Yeah.